voin sanoa, että niitä on 4 kiloa näitä papereita tässä. Siinä on velkasaneeraus. Sitä on 2 vuotta näiden papereiden kanssa eestakaisin viety käräjille ja velkasaneeraajille ja asianajajille. Ja se on melkoinen rumpa. Se oli tämä sängyn kirous. Menin tämä ostaa, niin siitähän se repesi. Velka. Nyt on velkaa 28 000. 3 vuotta sitten, kun tehtiin tätä tokkaria, niin sehän oli vähän semmoinen tarkoitus, että tämä olisi semmoiselle, joka haaveilee niitä nettivippejä ottaa, niin vähän semmoinen esimerkki, että miten siinä käy. Kyllä minä olen sen oppinut tästä, että se on elettävä omillansa. Se ei kannata velkarahalla ruveta rellestämmät. Mulla oli rahat tähän sänkyyn, mutta se ei käynyt liikkeessä. Ainoastaan kortilla. Se oli sen verran hyvä puhumaan sen myyjä, että otin sen Mastercardin. Tämä ei ole enää se sama sänky, että se on se entinen sänky, niin se on polttopuina, se on poltettu ja hävitetty kokonaan. Kissa terotteli kynnet siihen vanhaan sänkyyn, se repii tämän koko pääty siitä irti ja se on terotellut tähänkin. Tämäkin alkaa olleen melko hiutelin. Tämä on kyllä sängystä huonoin, mikä voi olla. En ole ikinä nukkunut näin huonossa sängyssä. Sain pahan ilmaiseksi, niin otin. Sitten tuli nämä nettivippivirmat. Nämähän alkoi syyttää sitä rahaa ilman mitään vakuuksia. Ensin 100, 200, 300, 500. 1 000, 2 000, 3 000. Ja sitten seuraavaan nettivippivirmaa. Sehän on se velkakierre sitten jo valaamis, että eihän sitä enää sitten niin selviä. Minä hajin sitten velkasaneerauksesta sitä apua ja se oli ainoa mahdollisuus ja pelastus tuossa hommassa. Siitähän jääkin kätteen jotakin. 1 000 euroa menee joka kuukausi, niin menee velkasaneeraukseen pelkkään. Ei se sillä lailla ole helppoa, että onkohan vaatteita. En ole ostanut vaatteita. No en ole ostanut monen vuotta. ...2025, niin saan velan maksettua ja pääsen eläkkeelle. Niin sitten pitää aloittaa eri lailla elämä uudestaan.